Järvellä laittaa nousee pinnalle pärskähtäen. Jään alla se suunnisti Martin luo, sillä tuttua tutumpi on pilkki tuo. Martti kertoo näin, mitä on ilman kun jää, järvi anna ei särvintää. Joo, teräs. Terästermäli. Ahven niin, terästermäli. Ei särki, ei hauki, tänään ei opillaan ollenkaan. Yksin vain istuu pilkiä jäällä, ottaen suurta kalasaalistaan. Ja makkara ja sitten ruoka. Yhdellä kahvilla, kun pitää koko päivän pärjätä. Tätä varmaan. Martin tykyä saa pihan tänään. Missä vaiheessa on järjestelyt menossa? Tämä saattaa olla vielä illallakin järjestelyä. Eikö hyvällä mallilla tämä on? Tässä vain on tietenkin pieniä lopullisia pintahiomisia käytetään ja muuten on kyllä kaikki niin kuin kunnossa. Voitto mielellä liikenteessä. Aivan varmasti. Ei mitään muuta kuin voitetaan. No niin, no, Anita. Kaskuja liian paljon. Siinä on 4 euroa. Näitä ainakin yhden alla. Minä otan 2. Näitä on kuitenkin taas useamman värisiä. On joo. Joo. Ei se ole jalois. Reikki tullut keikalle. Ja vain, terve. Tässä on kuule slingerit roodattu jo ja. Tämä on niin sanottu iso Big Ben. Se ei ole pikku Big Ben. Martin pilkissä tässä ollaan. No niin, kiitoksia. Onnea. Onko Kaira hyvässä terässä? On. Voitto mielellä liikenteessä. En minä en ole ota kilpaa, ostaako mulla ottaa kaveri kilpaa. No vaan Kairan kantaja. Mikä siellä on syntymässä? Täällä on hernekeitto. Hernekeitto on muhinut tässä nyt. Eilen aloitettiin tekemään ja toissapäivänä herneet likoamaan ja siihen on keitetty erikseen liemiä ja nyt se muhii vielä tässä niin kuin oikeastaan lämmitetään ylös, niin se on tuossa 10 eteenpäin, niin se on valmista. Että hernekeitto on semmoista, joka tarvii aikaa, jotta siitä tulee hyvää. Mitä hyvää meillä on? Ytäri on ja makkara on ja sitten muikku on toisesta. Sehän sillä lailla taputahan, ettei jää ilmaa välillä. Ei jää ilmaa niinkään. Kato, ei perunoitakaan voi kappaa laittaa silleen, että niitä nyt kauheasti painella. No niin, hyvät ystävät. Niin kuin tässä äsken oli puhetta, niin alkaa kohta tietokilpailu ennen kilpailun alkua tuolla Lapin kansan tapahtuman paikan luona. Lukekaa Lapin kansaa kilpailun kysymyksiin kuuluvat vastaukset löytyvät kaikki sieltä. Lapin kansasta. Ja sitten edelleen urheilukysymys. Jukolan viesti kirmattiin vuonna 1994 Pyhäluoston maisemissa. Missä tänä kesänä? Tampereella. Oikein. Tampereen Teiskossa. Mikäs on tällä järvellä semmonen huippusyötti? Surviainen. Kyllä tulee suuremmukset. Niin varmaan, että siikoja pitäisi saada. Tuliko saalista? Tuli. Vähän tehkää jono, sen on 2. Esa! Tehkääpä 2. Kyllä, tukevasti kiinni.
No nyt on, että nyt on vähän. Kiitos rouva! Oho, kiitos! Oho! Tänne väs näin tuonne. Tuliko sieltä? Nosta! Taikka ota kättä. Ota kättä ja tää onkin vapaa. No niin, ota kaajakko. Sieltä tuli karkkikalo. No niin, hyvät pilkkiät. Minunkin puolesta tervetuloa tähän Martin Pilkin tapahtumaan. Kilpailuhan alkaa kello 12 ja päättyy kello 15. Ja kilpailualue on löysikitty tuonne havuilla, tuon eteläjantaan. Kilpailualueelta alueella on huoltopiste, josta voi käydä ostamassa. Sekä sitten kilpailualueen reunassa on kaksi vessaa, jossa voi käydä kilpailun aikana myös. Mikä se on? Päivä syötti, että saadaan kunnon saali. No kuule, meillä on kuule keitetty makaroni pantu pieneen solmuun ja sitten se on pakastettu. Se on se. Ja sitten toinen on semmoinen punertava Nokian tapsia hyvin vähäisen. Ja näillä me aiemme voittaa, koska mulla on kaksi muovipussiakin tässä, että yhteen pussiin ei ne kalat sovi. Tämmönen homma on meillä nyt. Ja varalta on se anjovispurkki tietenkin aina. Niin, kuule. Anjovista ostettiin jo tuolla tullessa. Ei justiin, kuule. Kato, että jos ei kalaa tule, niin on anjovista sitten. Kyllä me kalaa ruokaa saadaan. Ja katsotaanpa sitten kilpailukellot vielä, ettei ole muuta. Nämä 3 tuntia pelataan minun kellon mukaan. Ja minun kello on 12:30, eli 5 minuuttia, niin aukaistaan pääsette lähtemään kilpailualueelle. Onko siinä päivästä On hienoa nähdä, että olet saapunut tähän tapahtumaamme näin runsaan joukoin. Ja me luottiin aurinkoa, ja kyllä se tuolla takana on vieläkin. Mutta pohjoissa on hyvä elää, kun se sieltä vielä näkyy. Tämän tilaisuuden tarkoitushan on ollut tukea nuorisotyötä, ja tämän järjestää Sonankylän laajuusklubi, RC ja Sompio. Se Sompio ja Sodankylä. Ja sitten tässä on ollut kovana yhteistyökumppanina Tähtivuolue ja Sodankylän Antti. Sitten meillä on ollut runsas joukko konsoreita, joita haluan tässä yhteydessä kiittää, joka on mahdollistanut tämän tapahtuman syntymisen. Ja toivon, että me pystyisimme tänä päivänä siitä auringonpuutteesta huolimatta luomaan sellaisen päivän, että meillä illalla olisi kaikilla hyvä. Täällä on erilaista tapahtumaa myöskin niille, joita tuo pilkkiminen ettei niin kauheasti kiinnosta. Ja toivon, että tällä alueella on itse. Meillä on tässä seminaaria pidemmiä puheita pitämään, niin näillä sanoilla toivotan teidät vielä kerran sydämellisesti tervetulleeksi. Ja luovutan tämän puhekonneen tälle toiselle konneelle. Isäni, ole hyvä. Kiitos vaan, Martia. Meidän kaikkien ihailu sinulle ja ideoitasi ja myös niiden toteuttamista kohtaan. Siinä nyt pitäisi olla kova piikussa tässä koneessa. Arvoisa hurskas pilkki kanssa huomaa kyllä, että hurskalta teitä ei kuultu eikä intoa. Ja onko tämän parempaa harrastusta ja nimenomaan perheen ja ystävien kanssa, vanhukset ja lapset yhdessä.
papit on aina pirullisia ja sen takia minäkin haluaisin toivottaa teille hyvää kalaa. Vaan lähinnä kilpailua itsemme kanssa ja että kaiken muun saaliin ohella saaliiksi jäisi käteen uusi ulottuvuus luontoon, Jumalan luomakuntaan ja ihmisenä oloon. Se on parempi, että pastori ei osallistu pilkkikisoihin, koska Raamatussakin kerrotaan, että aina kun apostolit meni kalastamaan, niin kaloja tuli 153, vaikka paremmaksi. Julistan täten Martin pilkit avatuksi ja huudetaan 3 kertaa vielä hurraa! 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 Nyt on kalapapu liikkeellä. Mikä se on Vili päivän taktiikka? Lähdetään rannasta mennään tuonne semmonen 30 metriä ja pikku syvään sen jälkeen kariin ja sitten kauhea kairaaminen ja tosi. Joo. Ei sitä aivan liian tosissaan tämä. Ei. Mulla on rämmittelyt meni ihan hyviä. Ollaan aikataulussa. Joo. Kunto kohdalla. 2 minuuttia aikaa ennen kuin pääsette kilpailualueelle. No niin, hyvät pilkkiät. Voitte lähteä siirtymään kilpailualueelle ja kireitä ja rehtiä kilpailua ja kireitä siimoja. Yleisellähän ei ole mahdollisuutta mennä kilpailualueelle sinne, vain mennään ainoastaan kilpailijan. Varmistin. Nyt on varmistin päällä. Joo. Nyt otat sitten sen asennon, joo, mutta sitten kyllä. Ja sitten painat sitä nappulasta. Joo. Ja tue se pysty, ettei ammu. Ja taifalle piippu sitten. 45 sekuntia, älä hättää. Puoli minuuttia. Tässähän väsähtää. No älä, ei sinun tarvitse hättää. Eikä se ole meitä molemmikään. 5, 4, 3, 2, nyt! Kyllä se oli isku. Huh. Siinä ura alkoi ja päätti. No, minä harjaan. Se tulee tänne ensi syksynä mettälle. Niin aivan, se on päätty. Isä, otapa se ase vielä, niin mä sen aseen kanssa. No elää nyt. Täällä on tämmönen saukki siitä pakkaa. Joo, näin. Loppuko vääntö kesken? Niin tekee. Ei ole voi. Ei näy isoja saalita, vaikka kuinka kiikarilla kattos. Ei näy. Peli on ihan vilpittävän näköistä. Kato, nyt tuli kalla. Kunnon kalla. Se oli jo hengitön lähtiessä. No niin. Joo. Nousee pinnalle päivänä jään alla se sunnisti Martin luo. Mikä syötti sinne tipahti? Survijainen. Ei tämä nyt ole oikein ollut hyvä homma. Ei ole reppu täynnä vielä. Ei. Huono on syönti. Tää Martille kertoa tästä asiasta. Joo. Ei kalaa, ei tule, ei voi mitään. Yksin vain istuu pilkiä jäällä. Siinäkä se tulee. Tuolla se tällä tulee. Kokeillaan survaria tässä. Panna kaverit, miten sinä käy. Reppu on täynnä ja saalista. Ei nykyäkään. Ja useampi onkin matkassa. No kato, jos tulee, se pitää toinen pana heti, että ei pääse kalat karkkuun. Eikö tää tullut vielä? Ei nykyäkään. Läheltä on uinut monta kertaa, mutta ei koukuneesti. Ei hyväpäinen älyä. Pitääkö tämä näyttää, tämä kala? Että nyt on kuule, ja näitä on paljon. Tässä järvessä kuiten, vaikka ei saatukaan monta. Joo, kyllä.
Kyllä se hymyyn huuhleen ottaa, vaikka olisi kuinka pieni kala. Onko tullut kallaa? Onko tullut kallaa? Piti vaihtaa pilkkipaikkaa? Piti. Ja et usko, että kuule kovaa työ kairata. Että mä menen millään läpi. Jes. Kato vihdoin. Tuli siellä kalatille, eikö se olisi helkkari hyvä? Tuolla ainakin on hyvä suoja siellä. Oho. Ei haittaa vaikka tuule ja tuisku. Mukavaa olla, kun tuisi paleen. Mene siihen kauemmas nyt, niin tämä on vakavaa homma. Mutta tässä on tullut tunnin aikana yhteen. Oo, joku kiiski, kymmenkunta. No, parasta aikaa, kun tulee yksi tämmönen kauhea kiiski. Kädet on vaan niin kontassa, ettei pitää pelata. Se on se voittokala. Kaikkia kanssa. Onko sitä saalista tullut? Ei vielä. Kuule, mitä 5 minuuttia aikaa saa reppu täyteen? Joo, sillä kerki. Pikkunen reppu. Illaan ollenkaan. Yksin vain istuu pilkiä jäällä. Ota etuun. Kuinka monta laitetaan? 2 kahvia, mulla 2. Aina. Pelkästään kahvia, 3 euroa. Ei ole oikein napaa. Miltä he tutti maistuu? Hyvälle. Eikö tule? Ei tule. Mitä mulla? Onko sillä kaloja? Ei ole. Äsken mulla nappasi, mutta se pääsi karkuun. Mikin kovasti. Joo, täällä on laittu uusi viritelmä. Täällä on ammattilaiset laittanut siijalle. Nyt me koetaan siikkaa tätä saa. Siinä olisi pitää sylykästä kipeä. Tulee taika